lähtee kyllä Nurmella käsistä tuolla kilpailijalle numero 230. Hassinen tulee sijoittumaan lähtössä maaliin saapuneista vihoon viimeisen menestyksen aina kisan jälkeen löydetty kotiin ja hyvää hääpäivää vielä vaimolle. Se on tärkeää, että tuo muistetaan. Ja lippuja Jani Marttila numerolla 11, mustavalkoinen lippu syynä numerolla tämä johtelta vaikuttaa alueen. Ja näin Markus Suomen ei ole tuolla jatkaa välierissä. Sitten edelleen 34 välierissä. Siellä tullaan poikittain kyllä oikein sitten kun oho, mihinkähän se menee, hups, keikkuu, sillä lailla. Kakko. Oh,
nyt on Rekolalla etupyörätö, se tarjoaa Kykkäselle paikkaa. Saa nähdä, ei päästy vieläkään Kykkänen sinne. Elikkä tuo rengas, joka Kykkänen menee kaiketa kolistelee siinä. Ja edelleen Rekola on pystynyt tuolla paikkaansa pitämään. Voiko käydä, nyt on Rekola sinne tuo, että ilma on tuossa. Sanoisin, että on hakusessa tuo kolmas paikka. Ja nyt lähtee pakilla sitten käsistä touhu ja takko kakkospaikalle. Siellä heittelee nuo vauhtinsa, eli suosii, että tässä ajetaan, että konkurssi on vähän jopa.